Elämme ajassa, jossa monet Raamatun lopun aikaa koskevat profetiat täyttyvät silmiemme edessä. Hyökkäykset Raamatun sanaa ja Herraa Jeesusta vastaan lisääntyvät kaikella valheen voimalla, myös nykytekniikkaa avuksi käyttäen. Eräs valheellinen hyökkäys ja Raamatun vääristeleminen on James Cameronin tuottama ja Shimsha Jakobovitsin ohjaama dokumenttiohjelma The Lost Tomb of Jesus sekä kirja nimeltä The Jesus Family Tomb, jonka kirjoittivat Shimsha Jakobovitsi ja Charles Pellegrino. Dokumenttiohjelma ja kirja kertovat Jeesuksen perhehaudasta. Kun tutkimme tarkemmin Jeesuksen perhehautadokumenttia, niin se paljastuu sensaation hakuiseksi tarinaksi, joka tuo esille virheellistä ja valheellista tietoa Raamatusta sekä Jeesuksen haudasta ja hautaamisesta. Tarina alkaa jo vuodesta 1980, jolloin Talpiotissa lähellä Jerusalemia tehtiin hautalöytö arkeologi Amos Kloner Israelin muinaismuistovirastosta johti tämän hautalöydön tutkimuksia. Hauta ajoitettiin vuosien 583 ennen Kristusta ja 70 jälkeen Kristusta väliseen ajanjaksoon. Kirja The Jesus Family Tomb julkaistiin helmikuussa 2007. Dokumenttiohjelma The Lost Tomb of Jesus esitettiin amerikkalaisella Discovery-kanavalla 4. maaliskuuta 2007. Kirja sekä dokumentti nostivat uudestaan esiin Talbiotin hautalöydöksen, tällä kertaa väittäen, että heillä oli todisteet Jeesuksen perhehaudasta. He sanoivat löytäneensä Jeesuksen ja hänen perheen jäsenten nimiä ossuaareista, eli luuarkuista. Jesua bar Joosef tarkoittaa Jesua, Joosefin poika. Jesua on Jeesuksen hebrean kielen nimi. Ossuarin iso ristinmuotoinen merkki ei ole todiste, että se on ollut Raamatun Jeesuksen ossuari. Alkuseurakunta ei käyttänyt ristinkuvia. Ristin kuvaaminen kristinuskossa syntyi noin 200-300 vuotta Raamatun Jeesuksen kuoleman jälkeen. Sitä ennen ei ole löydetty arkeologisia eikä muita todisteita, että alkuseurakunta olisi käyttänyt ristinkuvia. Tämä todiste kumoaa väitteen, että ossuaari olisi ollut Raamatun Jeesuksen luuarkku. Joosefin nimi oli Jeesuksen aikana juutalaisten miesten toiseksi suosituin nimi, ja Jeesuksen nimi oli kuudenneksi suosituin. Tuon aikaisissa löydöissä Jeesuksen nimi esiintyi 99 kertaa, ja niistä 22 kertaa se esiintyi ossuaareissa. Joosefin ja Jeesuksen nimet olivat varsin yleisiä siihen aikaan, kun Raamatun Jeesus eli. Jeesuksen aikalaisten ossuareista on löydetty 22 Jeesuksen nimeä. Jeesuksen ja Joosefin nimet olivat niin suosittuja, että Jeesuksen aikalaisten joukossa oli varmasti monia perheitä, joissa isän nimi oli Joosef ja pojan nimi Jeesus. Stephen Fahn
Jerusalemin pyhän maan yliopiston johtaja ja seemiläisten kielten asiantuntija, on sanonut heidän lukeneen nimen väärin, sillä Stephenin mukaan oikeampi lukutapa on Hanuun, ei Jeshua. Marian ossuaarissa Marian nimi oli kirjoitettu hebreasta latinalaiseen muotoon Maria. Maria on hebreaksi Miriam. Kaikissa ossuarilöydöistä, joissa on ollut Marian nimi, niin 8 se on ollut kirjoitettuna hebreasta latinalaiseen muotoon Maria. Jos kysymyksessä olisi Jeesuksen sukuhauta, niin Marian nimi olisi ollut kirjoitettuna hebreaksi, hebrealaisessa muodossa, eli Miriam. Jeesuksen äidin jäännöksistä ei olisi jätetty todisteita latinalaisessa muodossa, Maria, sillä Miriam oli Jeesuksen äidin oikea hebrealainen nimi. Jeesuksen äiti olisi kuvattu hebreankielisellä nimellä Miriam, sillä hän oli juutalainen eikä pakana. Ossuari 80/505 ei ole Jeesuksen äidin ossuari, vaan jonkun toisen Marian. Väitteidensä tueksi dokumentti sanoo, että apokryfikirja Filippuksen teoissa Jeesuksen äidin nimi on kirjoitettu hebreasta latinalaiseen muotoon Maria. Filippuksen teot on apokryfikirja, ei raamatun kirja, ja Filippuksen tekojen kirjoitusajankohta on ajoitettu 300-400-luvuille. Filippuksen teot on kirjoitettu ajankohtana, jolloin Rooman katolinen kirkkolaitos oli jo syntynyt, ja tälle ajankohdalle oli tyypillistä raamatun pakanallistaminen sillä tavalla, että kirkko omaksui pakanallisia oppeja, antaa niille kristillisiä nimiä. Samoin myös Jeesuksen äidistä Miriamista käytettiin silloin yleisesti latinalaista muotoa Maria. Filippuksen tekojen ajankohta ja latinalaisen nimen Maria muoto pikemminkin todistaa sen, että kysymyksessä ei ollut Jeesuksen äiti Miriam. Filippuksen teot on kirjoitettu Rooman katolisen kirkon alkuhistorian aikana, eikä sillä ole raamatun arvovaltaa, vaan se on niin sanottu apokryfikirja. Raamatun kirjan viimeinen ilmoitus ja teksti, ilmestyskirja, on kirjoitettu noin 90 vuotta Herran Jeesuksen syntymän jälkeen. Tähän ilmestyskirjan tekstiin päättyy raamatun jumalallinen ilmoitus. Ilmestyskirjan jälkeen ilmestyneet ilmoitukset ja tekstit eivät ole raamatun sanan ilmoitusta. Filippuksen teot ei edusta raamatun tekstiä, eikä sen ilmoitus ole Jumalan sanaa, vaan gnostilaista harhaoppia. Tämä ossuaari on jonkun toisen Marian ossuaari, ei Jeesuksen äidin. Maria mene emaran ossuarin kirjoitus tarkoittaa Maria tunnettu mestarina. Mara on arameaksi mestari tai opettaja, eli rappi. Dokumentti sanoo,
että gnostilaisissa evankeliumeissa Maria Magdalenaa sanottiin nimellä Mariamne, ja koska nimi muistuttaa ossuarin sanaa Mariamene, niin on kysymys Maria Magdalenasta. Lakeheadin yliopistossa tehtiin mitokondrio-DNA-testit Jeesuksen ja Mariamenen nimiä kantavista luuarkkujen näytteistä. Näytteet osoittivat, etteivät he olleet verisukulaisia äidin puolelta. Dokumentti tuo esille gnostilaiset tekstit Pistis Sofia ja Vilippuksen evankeliumi. Dokumentin mukaan näissä teksteissä Maria Magdalenaa sanotaan nimellä Mariamne. Näin he vetävät tästä sen johtopäätöksen, että Maria Magdalena olisi ollut Jeesuksen vaimo. Selkeät faktat kuitenkin osoittavat dokumentin päätelmät virheellisiksi. Israelin muinaismuistoviraston Jerusalemin aluearkeologi Amos Kloner, joka tutki hautalöytöä jo vuonna 1980, sanoi luuarkuissa olevien kirjoitusten olleen liian epäselviä, eivätkä ne mitenkään täytä arkeologisen tutkimuksen standardeja, mutta sensaationa kyllä tuovat rahaa tällaisten väitteiden esittäjille. Jerusalemin Pyhänmaan yliopiston johtaja ja seemiläisten kielten asiantuntija Stephen Fahn mukaan Maria Mene e Mara tulisi lukea Mariame ja Martta. Stephenin mukaan tähän luuarkkuun on sijoitettu kahden eri ihmisen luut, joista toinen on myöhemmin lisätty arkkuun. Stephen Fahn, seemiläisten kielen asiantuntija, on varmasti tuonut oikein esiin luuarkussa olleet nimet, eli Mariame ja Martta. Mariamene on kreikkaa ja Mara arameaa. Miksi ossuariin olisi kirjoitettu henkilöiden nimen kuvaus kahdella eri kielellä? Tämä on selkeä todistus siitä, että dokumentin tekijät ovat lukeneet nimen väärin, ja oikeasti siinä lukee Mariamne ja Martta. Dokumentin mukaan Maria Magdalenan luuarkussa luki Maria tunnettu mestarina tai opettajana. Tämä väite paljastaa heidän väitteensä vääräksi, sillä juutalaisessa kulttuurissa ja uskonnossa Raamatun Jeesuksen aikana naiset eivät voineet toimia opettajina, eli rabbeina. Raamatun opetuksen mukaan Maria Magdalena ei myöskään ollut Herra Jeesuksen vaimo. Dokumentin väitteet osoittautuivat taas vääriksi ja virheellisiksi. Jehuda bar Jesuan, ossuaarin Juuda, Jeesuksen poika, ei ollut Raamatun Jeesuksen poika, sillä Herralla Jeesuksella ei ollut poikaa. Raamatun opetuksen mukaan Herra Jeesus ei ollut naimisissa, eikä hänellä ollut poikaa. Dokumentin väite on väärä ja virheellinen. Dokumentin tekijät olettavat Mati ossuaarin nimen tarkoittavan Matteusta, Marian sukulaista,
Tämä on pelkkä oletus, ei tosi asia. Dokumentti sanoo Joseen Ossuaarin olevan Joosefin, Jeesuksen veljen, luuarkku. Tämäkin tieto on pelkkä oletus, ei fakta. Monet tutkijat ja arkeologit pitävät Cameronin ja Jakobowitzin tutkimuksia sensaatiomaisena rahastuksena, joka pitää sisällään epäselviä ja epätarkkoja todisteita. Suomalainen Uuden testamentin tutkija Timo Eskola, joka työskentelee Helsingin yliopistossa ja Suomen teologisessa instituutissa, on sanonut, että Jerusalemista on löytynyt paljon aiemmin hauta, josta löytyvät nimet Jeesus, Maria, Joosef, Juuda, Johannes ja Martta. Samanlaisia nimiä löytyy siis muistakin löydöistä. Eskolan mukaan länsimaiset ihmiset eivät ole tottuneet siihen ajatukseen, että monilla muillakin Raamatun Jeesuksen aikalaisilla oli nimi Jeesus, eikä se ollut ainoastaan Messias Jeesuksen nimi. Arkeologi ja professori Amos Glonerin mukaan Jeesuksen aikalaisten haudoista on löydetty 71 kertaa Jeesuksen nimi. Stephen Fahn, Jerusalemin Pyhänmaan yliopiston johtaja ja seemiläisten kielten asiantuntija, sanoi, että dokumentissa esitetyt laskelmat sisältävät useita virheitä ja perustuvat tilastotieteen väärinkäyttöön. Stephenin mukaan Maria menee e Mara teksti on tulkittu väärin, jonka kuuluu olla Maria mee ja Martta, eikä Maria tunnettu mestarina. Ben Witherington on Asburun teologisen seminaarin Raamatun tutkija. Ben esitti viisaan lausunnon sanomalla, että DNA-todisteet voivat kertoa sen, että ihmiset ovat sukua toisilleen vain silloin, kun löydettäisiin jonkun Jeesuksen perheenjäsenen jäännökset, mutta tällaista näytettä ei ole olemassa. Dokumenttiohjelma kertoo myös Jaakobin luuarkun löydöstä, joka dokumentin mukaan löydettiin Talpiotista, johon oli kirjoitettu Jaakob Joosefin poika, Jeesuksen veli. Tätä dokumentin tekijät pitävät todisteena Jaakobin Jeesuksen veljen luuarkusta. Useiden mielestä tämän luuarkun loppuosan teksti Jeesuksen veli on nykyaikainen väärennös, mutta muuten Ossuaari on aito arkeologinen löytö. Israelin antiikkivirasto tuomitsi myös Jaakobin luuarkun loppuosan väärennökseksi.
Ben Witheringtonin mukaan Jaakobin luuarkkua ei löydetty Talbiotista, vaan Silvanista. Jaakobin luuarkussa oli maaperää, joka täsmäsi yhteen Silvanin seudun maaperän kanssa. Talbiotin hauta oli kalliohauta, eikä siellä ollut vastaavaa maaperää kuin mitä arkusta löytyi. Jaakobin luuarkku on aito arkeologinen löytö, mutta sen loppuosan teksti on väärennös, eikä se ole löydetty samasta paikasta kuin muut hautalöydöt. Jaakobin luuarkku ei ole Jeesuksen perheen hautalöydös, eikä muutkaan Cameronin ja Jakobowitzin väittämät hautalöydöt ole Raamatun Jeesuksen perheen hautoja. Dokumentin tekijät viittaavat gnostilaisiin teksteihin pitämällä niitä todisteina omille päätelmilleen ja tutkimuksilleen. Niin sanotut apokryfikirjat, eli gnostilaiset evankeliumit, eivät kuulu Raamatun kirjoihin. Suurin osa näistä gnostilaisista apokryfikirjoista on kirjoitettu toisella vuosisadalla tai myöhemmin. Ne ovat syntyneet paljon myöhemmin kuin Uuden testamentin kaanoniset eli jumalalliset tekstit. Viimeisin Raamatun jumalallinen teksti, ilmestyskirja, kirjoitettiin noin 90 vuotta Raamatun Jeesuksen syntymän jälkeen. Ilmestyskirja päätti jumalallisten ilmoitusten ketjun, eikä sen jälkeen ole annettu eikä tulla antamaan Raamatun jumalallista tekstiä, eli Raamattuun kuuluvaa kirjaa. Gnostilaiset apokryfiset kirjat ovat syntyneet paljon myöhemmin kuin ilmestyskirja. Tämäkin kertoo sen, että nämä apokryfikirjat ovat ihmisestä lähtöisin, eikä niillä ole jumalallista Raamatun sanan arvovaltaa, koska Jumalan raamatullinen ilmoitushistoria päättyi ilmestyskirjaan. Gnostilaisilla valheevankeliumeilla on yhteisiä piirteitä. Gnostilaisuus asetti itsensä korkeampaan asemaan kuin kristinusko ja usko Jeesukseen. Gnostilaisuus ei uskonut Jeesuksen olevan Jumala. Nuo seikat todistavat sen, ettei gnostilaisapokryfisillä teksteillä voida todistaa Raamatun opetusta. Gnostilaiset eivät halunneet uskoa Raamattua, vaan he kaikin tavoin koittivat todistaa Raamatun sanan vääräksi korottamalla omaa uskoaan ja omia oppejaan. Siksi he vääristivät todellisen Raamatun sanan opetuksen valhe evankeliumiensa kautta. Gnostilaiset tekstit eivät ole Raamatun tekstejä, vaan valhe evankeliumia. Viimeisenä tuon esille parhaan todistajan, eli Jumalan sanan, joka kumoaa The Loose Tomb of Jesus -dokumentin väitteet. Raamattu todistaa Herran Jeesuksen nousseen ylös ruumiillisesti, eikä hänestä ole voinut jäädä jäljelle jäännöksiä, jotka olisi laitettu luuarkkuun. Raamattu sanoo, että Herran Jeesuksen ruumis ei nähnyt katoavaisuutta. Jeesuksen ruumis ei jäänyt hautaan, eikä sitä laitettu luuarkkuun, koska Herra Jeesus nousi ylös ruumiillisesti. Herran Jeesuksen ruumiillinen ylösnousemus on tuotu esille profetian sanana jo Vanhan testamentin puolella. Uusi testamentti vahvistaa Herran Jeesuksen ruumiillisen ylösnousemuksen. Tämä Raamatun todiste kumoaa täydellisesti dokumenttiohjelman tarinan Jeesuksen haudasta ja luuarkusta.
Dokumentin mukaan Maria Magdalenan luuarkussa luki Maria menee emara. Maria tunnettu mestarina ja opettajana, eli rabbina. Juutalaisuudessa ei ollut Jeesuksen aikana naisia opettajina, eli rabbeina. Dokumentin väite paljastuu myös tässä kohdassa alkeelliseksi valheeksi. Herra Jeesus antoi käskyn, etteivät häneen uskovat saa kutsua itseään eikä muita rappiksi, eli opettajaksi tai mestariksi. Tämäkin todistaa sen, että Jeesuksen omaiset eikä juutalaiset olisi sallineet kirjoituttaa naisen ossuariin, että hän on mestari tai opettaja, eli rappi. Stephen Fahn sanoi ihan oikein, että nimi on tulkittu väärin ja siinä lukee Maria Mee ja Martta. Valheellinen informaatio kertoo Maria Magdalenan olevan se opetuslapsi, jota Jeesus rakasti. Raamattu kumoaa tämän. Lähellä Jeesuksen ristiä seisovat kaikki hänen tuttavansa, opetuslapset, hänen äitinsä Maria ja hänen äitinsä sisar ja Maria Kloopaan vaimo ja Maria Magdalena. Jeesus roikkui ristillä ja katsoi äitiinsä ja opetuslapseen, jota hän rakasti, sanoen äidillensä, vaimo, katso poikasi. Jeesuksen sanat paljastavat sen, ettei kysymyksessä ollut nainen, eli Maria Magdalena, vaan mies, joka oli opetuslapsi Johannes. Dokumenttiohjelma esitti epäilyksen, että Jeesus olisi puhunut ristiltä Maria Magdalenalle ja pyytänyt häntä suojelemaan heidän yhteistä lastaan. Ensinnäkin Johanneksen evankeliumi kertoo Jeesuksen puhuneen äidilleen, ei vaimolleen, sillä Jeesuksella ei ollut edes vaimoa. Dokumenttiohjelman olettamus on taas väärä ja virheellinen. Evankeliumi kertoo opetuslapsen ottaneen Marian kotiinsa, joka tarkoittaa sitä, että tämän opetuslapsen piti pitää huolta Mariasta, Jeesuksen äidistä. Raamatun totuus on, että Jeesus antoi äitinsä huolehtimisen Johanneksen tehtäväksi. Raamatun todistuksen mukaan Herra Jeesus nousi kuolleista ja hauta jäi tyhjäksi. Dokumentin tekijät väittävät opetuslasten hakeneen Jeesuksen ruumiin pois ja siirtäneen sen turvapaikkaan, jonka jälkeen he olisivat vienneet Herran Jeesuksen ruumiin hänen perhehautaansa. Dokumentin väite koittaa vesittää Raamatun opettaman ylösnousemuksen väittämällä Jeesuksen luiden löytyneen haudasta. Tämä väite on väärä, koska apostolit julistivat Herran Jeesuksen kuoleman jälkeen kuoleman voittanutta Herraa Jeesusta, joka nousi ruumiillisesti ylös Isän oikealle puolelle. Apostoli Pietari ilmoitti kuolevansa pian. Samalla hän sanoi, etteivät he ole seuranneet viakkaasti sommiteltuja taruja. Tuskinpa Pietari olisi pelkän tarun vuoksi ollut valmis kuolemaan marttyyrina. Pietari oli Jeesuksen silminnäkijä hänen eläessään ja kuolleista nousemisen jälkeen Pietari oli valmis kuolemaan. Suurin osa apostoleista kärsi evankeliumin tähden marttyyrikuoleman. Jos kaikki olisi ollut huijausta opetuslasten puolelta, tuskin he olisivat nähneet vaivaa evankeliumin puolesta ja olleet valmiina kuolemaan valheen vuoksi.
Totta kai apostolit julistivat evankeliumia ja Jeesuksen ylösnousemusta, ruumiillista ylösnousemusta, tosi asiana, jonka jälkeen Herra Jeesus Kristus vahvisti itsensä näyttäytymällä heille kuolemansa jälkeen. Näin vahvan todistuksen jälkeen apostolit olivat valmiina kuolemaan Herran Jeesuksen ja evankeliumin tähden. Herran Jeesuksen kuolleista nouseminen tapahtui ruumiillisena ylösnousemisena, jonka seurauksena Jeesuksen maallisia jäänteitä ei jäänyt maan päälle. Hauta on tyhjä, koska Herra Jeesus nousi ylös. Herran Jeesuksen ossuaaria ei ole olemassa, ja jokainen väite, joka väittää sen olevan olemassa, tuo esiin valheellisen todistuksen. Motiivit Jeesuksen ossuaarin väitteiden takana ovat ihmiskunnan synnin juuret, jotka haluavat vesittää Jumalan sanan totuuden. Synnin isä Saatana tietää, että kun ihmisille kertoo valheellisia tarinoita Jeesuksesta ja Raamatusta, niin suurimpaan osaan ne uppoavat kuin veitsi voihin, sillä heitä ei kiinnosta Raamatun sana, eikä heillä ole Raamatun ja Herran Jeesuksen aikaisen juutalaisen kulttuurin tuntemusta. Tämän tähden heitä on helppo eksyttää, jonka seurauksena he nielaisevat valheen ja uskovat huijaukseen. Siitäkin huolimatta, että on ihmisiä ja asiantuntijoita, jotka selkeillä faktoilla ja tosiasioilla osoittavat nämä valheelliset sensaatiot vääriksi. Tärkein todistaja on kuitenkin Jumala sanansa kautta. Raamatun todistuksen mukaan Herra Jeesus kuoli ihmisten syntien tähden ja nousi ylös ruumiillisesti isän oikealle puolelle.